Wilson! Toi on Wilson! Vili! Moi! Vili! Kuule! Wilson. Nyt voidaan liittää kookospähkinä. Onko se kookospähkinä? Joo. Nähdään tällaisen saisi auki. Vittu, se on kova muuten. Mut tämä on, tuossa on sen suu, silmät. Eikö se ole? Nenä on vähän. Wilson! Wilson! Vili! Wilson! Tää liha on tosi hyvä. Näitä Siis myydäänkö näitä kaupassa? Häh? Joo, myydään. En minä Mä oo oon nähnyt. koulussa avannut näitä. pitäisikö yksi avata? Joo, en minä oo nähnyt tommosta. Onko se pakko niinku lämpeä tänne? Jos mä oon yksin täällä, niin lämpeäks sä ei siellä? Se lämpeä, ei sieltä löydy. Se on lämpeä. Ja täällä on oikeesti kuumaa. Mut se on lämpeä, mä en ymmärrä sua. Varsinkin täällä suljetustilassa on, ja jos on ollut alkoholin alaisena, niin en mä usko, että se mitenkään haittaa, jos puhuu vaikka tälle ovelle tai nytkin mä puhun tälle, mikä on mun edessä on. Niin ei se mun mielestä mitenkään haittaa. Että ei se ainakaan mitään vähennä mitään miehekäisyyttä, mikä se onkin. Vai vähentääkö? En mietiä. Mut mä oon niin kuin mä oon. Mut en mie muista mitä mä oon puhunut tolle saunan kiukulla. En mä kyllä muista.